Huomenta. Se on torstai 30.24. Taitaa olla ensimmäinen pakkasaamu Oulussa. -3. -3 oli mittarissa. Kohta alkas olleen täällä ruskakin parhaimmillaan. Tänään tulee vielä komea päivä, mutta saapa nähdä sitten jatkossa. Aurinkokin sitä yrittelee nousta. Usvaa pukkaa Oulujoesta. Edellisestä latauksesta ajoin 220 kilometriä, noin 3 wattituntia kilometri. Eli siinä meni noin 700 wattituntia akkua. Ja vielä jäi marginaania aivan reilusti. Viime kerralla puhun tuosta moottorista. Mä vaihan tuon uusimman moottori, missä on tuo vääntösensori tuolla sisäänrakennettuna tuonne moottoriin. Se on yksi syy siihen, että toimintamatka on pidentynyt tuplasti. Olen ajanut jopa yli 360 kilometriä ajoin parhaimmillaan. Ja siinä pitää käyttää aika lailla jo lihasvoimaa. Toinen syy on tuo. Minä vaihdoin tähän S-Ramin takapakan, Eagle-pakan ja 12-vaihteisen. Ja siihen langattoman vaihteensiirtäjä on napakka ja tulee paljon herkemmin käytettyä vaihteita, kun ne toimii kunnolla. Eli nyt tässä on S-Ramin voimansiirto kokonaan ketjuinen päivinen. On kyllä iso muutos edellisen Shimanon 8-vaihteeseen, niin on iso ero parempaan päin menty. Iso harppaus. Miltäpä se kuulostaisi voidella polkupyörän ketju suksivoiteilla. Se on vain kumma. Siihen on monet aktiivipyöräilijät siirtyneet kuumavahaukseen, eli parafiini. Rexi on kehittänyt semmoisen Black Diamond sarjan polkupyöräilylle. Eli se parafiini sulatetaan kattilassa ja uitetaan ketju siihen parafiiniin ja
nostetaan pois ja ketju tietenkin pitää pestä ultraäänipesurilla ennen sitä. Mutta ei kuulemma tartu pöly ja ketju pysyy puhtaana. Ei tarvitse puljata kaikkien näköisten öljyjä ja muiden voiteiden kanssa. Luvataan semmonen 800 kilometriä voiteluväliksi, että sillä pitäisi uusia, eli kerran kuussa meikäläisen pitäisi uusia se voitelu. Ja tuossa takavaihtajassa on itse asiassa ladattava akku. Näyttää, että se kerran kuussa pitää ladata minun käytöllä jokapäiväinen käyttö on kuitenkin pyörällä. Se vai nappula, millä sitä komennetaan, siinä on tavallinen pyöreä nappiparisto. Ja kestää vuosikausia. Takakiekko on 10/54. Etukiekko 44 piikkinen. Siinä pitää riittää nousuihinkin puhtia. Vaihteita tulee käytettyä kyllä huomattavasti aktiivisemmin mitä ennen. Eli tässä saa kyllä sopivan jalkatreenin aikaiseksi. – 25 kilometriä joka aamu tulee pyöräiltyä vähintään. Aamuvoimisteluksi. Mikäs täällä on pyöräilyssä? Komea jokivarsireitti tässä. Oulussa on kova remontti käynnissä Torirannassa. Täällä on kännilaiturin uusinta. Se on padottu koko allas. Ne tyhjentää tuon vedestä, että ne pääsee valaamaan tuo laituri. On kyllä iso patorakennelma täällä käynnissä. Joi.
Ai, kylläpä se kohta aamukahvi maistuukin. Nam nam. Kahvia ja nisu oululaisittain.